mitä on täällä esiintyjä? Kyllä, ja nyt avataan teiltä erilaisia tunnetiloja, mitä seuraavaksi pyydetään vielä Heikin ja Anton takaisin lavaan. Otetaan tekemään kohtausta, tai pyydetään jokin määrin vielä ja kerran teiltä. Kesken tämän kohtauksen, mä aivan täysin mielivaltaisesti keskeytän sen ja annan molemmille näyttelijöille oman tyylilaiksi ja mutta samaa kohtausta täysin järkevästi. Tätä kohtaa oikeuksia tai mitä läpää näiden kohta käytännössä, mitä se tarkoittaa, mutta niitä tarvitsemme tunnetiloja voisi olla vaikka kuinka erikoisia, antaa palaa. Itsesääni! Itsesääni, hyvä! Joku ihminen tulee vastaan, joka sitten suostuu
kun sä pakotat mä häivin oksa nyt sitten. Minulla on tässä koko häävalikoma valmiina. Te otatte tällasen helvetin kuva. Siinä on ilmeksen kuva. Ja sitten... Te menet naimisiin metsässä! Metsässä! No minä haluan pukea kauniin mekon päälle! Siis itse sinä päälle, sehän näyttääkin sinun päälle tosi hyvältä. Minun päälle. Jaa, seis! Tässä niin, että Heikki, sinulla on huono nousu humalan. Ja Antto, sinä olet uskontokiihkonis. Antti, mikä? Uskonnoinen kiihkonis. Vittu, mä oon yksinäinen viima. Tiedä, mitä mulla tapahtuu. Haluatko sinä tietää, mikä auttaa yksinäisyyttä? Sinä olet eksinyt sen jostakin, ei niin. Sinä olet eksinyt ratkaisua elämääsi, ei niin? Kyllä! Joo! Ja mistä sinä olet sitä eksinyt? Ne vittu metsästä! Kaikissa paikoissa, niin metsässä, rivien alla, rakennuksissa, valtaa yksi suuri voima, joka voi antaa yksinäisyyden milloin vai? Toista perässä. Jesus. Ja kyllä ollenkaan Heikki olet kiihottunut. Jumala. Sä näytät semmoselta, että näinkään tuossa sun maassa. Kun sä saa tässä vai tässä? Niin. Ja näinkään täällä voisi joskus kasvaa jotakin. Kyllähän siellä koko ajan kasvaa jotakin. Mene vaan annas. Alemmas täällä. Mikäli onko se tää viina, mitä mä oon juonut vai niin? Ootko vaan mun viettävä mutin? Onko se ikinä ajatellut, että me voitais tuoda yhdessä tähän elämään jotakin tosi tosi? Vaista mun häntää! Ja seis! Heikki, sinä olet ylidramaattinen. Antto, sinä olet vaatimaton. Ei saatana! Mä haluan viedä mut täältä pois, niin just! Älä niihkään! Ai et lähde. Ei se mitään, ei sun mun kanssa oikein. Ai sä luovutat mun helpoa niitä! Nousi nyt ylös, tää on kamaa. Hei, paski mua! Viekää loppuun niin, että Heikki, sinä olet seksuaalisesti hämmentynyt. Ja Antto, sinä olet korsolainen. Yksi asia vaan hämmentää. Painetaan takaisin korsoon. Joo, lähimmäinen. No vittu ei sinne muu menee.